Joo, tervetuloa tänne. Jeesuksen nimessä ollaan koolla ja mä laulan tässä nyt semmoisen laulun, jonka nyt tässä olen tehnyt ja olkoon tämä siunauksena monille ja kaikille, jokaiselle. Joo. Saat olla armahdettu hänen rakkauteen. Jeesuksessa vapautettu, vapauteen. Sä olet saanut Jumalan lapsen nimen ja pelastunut omaksi Jeesukseen. Oi aukutasi, hyvästä osastasi, Jumala olkoon sinun kanssasi. Hän on antanut sulle pyhän hengen ja sydämeltä hellän rakkauden. Seuraa Jumalaa niin kuin rakas lapsi ja aina vaella rakkaudessaan. Sä olet tullut pojallensa rakkahaksi ja olet siunattu hänen armossaan. Kristuksessa toivo kirkkauden, siis pysy aina hänen yhteydessään. Hän uudistaa sun ensirakkauden, niin pidä kättäsi hänen kädessään. Joo, kiitos Jumalalle, että siunaat tämän laulun ja siunaat Juhanin puheen kautta kaikki ihmiset ja siunaa meidän tätä videokuvaajaakin Jeesuksessa ja muistakaa häntäkin rukouksin. Ja muistetaan kaikki toisiamme rukouksin, kaikki me Jumalan lapset rukoillaan toistemme puolesta niin kuin Jumalan tahdon tapahtumista ja kaikessa. Jumala tahtoo kaikessa meitä auttaa ja kaikessa johdattaa. Niin kun me pyydämme kaikessa Jumalan tahtoa ja kaikessa Jumalan apua ja kaikessa Jumalan johdatusta, Jeesuksessa hän johdattaa meitä. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että jos siis te olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä juurtuneena häneen ja hänessä rakentuen ja uskossa vahvistuen, niin kuin teille on opetettu, ja olkoon teidän kiitoksenne ylitse vuotavainen. Jumalalla on niin paljon annettavaa meille todella. Hän niin kuin ihan vuodattaa pyhää henkeä jokaiselle lapselle lisää, uudestaan täyttymistä hengellä ja armolahjoilla ja toivolla. Jumala täyttää toivollakin jokaisen lapsensa semmoisella kirkkauden toivolla ja ajallisen ja iänkaikkisen elämän toivolla. Hän on luvannut meille tulevaisuuden ja toivon, ja tämä on Jeesuksessa tämä kaikki, mitä Jumala on antanut. Kunnia Jumalalle, meidän rakkaalle isälle, joka valtavasti rakastaa meitä kaikkia. Niin valtavasti rakastaa, että kun me vaan otamme vastaan sitä rakkautta, Pyhän Hengen rakkautta koko olemukseemme, ihan täysin täytytään Pyhällä Hengellä, niin Jumala tekee sitä työtään hengessä meissä, pyhässä hengessä. Kunnia Jumalalle. Aamen. No niin, hei vaan kaikille ja kiitos taas Kimmolle. Ihanaa sanomaa ja ihanaa laulua. Kiitos Jumalalle. Jeesuksen nimessä, Isä, mä pyydän, että sä tulet siunaamaan jokaista, joka tämän katsoo aivan erityisellä tavalla tänään. Aivan erityisen lohduttavalla siunauksellasi. Mä rukoilen, että jokainen vahvistuu todella paljon
ja löytää paljon iloa Herrassa, löytää paljon uutta vapautta ja sitä rakkautta ja totuutta Herrassa. Kiitos Herra Jeesus. Amen. Johanneksen evankeliumissa sanotaan, hänessä eli Jeesuksessa oli elämä. Ja elämä oli ihmisten valo. Jotenkin niin suuria sanoja, että nämä pitää jotenkin sydämellä ymmärtää. Nämä ei ole niin kuin järkeen, vaan sydämeen. Ja vielä mä rukoilen, että tämä sanomakin saa olla enemmän juuri mennä meidän sydämeen, myös minun sydämeen syvälle. Että ei ole semmoista tietopuolista teologiaa, vaan ilmestystä, todellista ilmestystä. Amen. Ja Johannes 5.26. Sillä niin kuin isällä on elämä itsessänsä, niin hän on antanut elämän myös pojalle. Niin, että myös hänellä on elämä itsessänsä. Vain Jumalassa on elämä. Ja jokaisessa Jeesuksen omassa on tämä Jumalan elämä. Ja me rakastamme toisissamme aivan erityisellä tavalla juuri tuota Jumalan elämää. Eli Jeesusta. Ja koska siinä Jumalan elämässä on luotettavuus, siinä on pyyteettömyys, siinä on kaikki rakastettavuus. Ja me rakastamme toisiamme ja kaikkia muitakin ihmisiä Jumalan yliluonnollisella rakkaudella, jota hän vuodattaa meihin henkensä kautta. Kiitos Herra Jeesus. Jeesus siis näytti maailmalle, mitä todellinen elämä on. Se on elämä hengessä, piilossa, Jumalan yhteydessä, isän rakkaudessa, isän tahdon tekemisessä, isän läsnäolossa. Ei näkyväisessä, eikä sielun tunteissa, vaan hengessä. Ja siinä valossa, siinä kirkkaudessa, jonka Jeesus näytti, niin siinä ihmisten kulttuuri ei voisi vähempää enää kiinnostaa. Matteus 4.16. Kansa, joka pimeydessä istui, näki suuren valkeuden, ja jotka istuivat kuoleman maassa ja varjossa, niille koitti valkeus. Eli me näemme tästä, että maallinen elämä, luonnollinen elämä ei oikeastaan ole edes elämä, vaan on tilapäinen istuminen kuoleman varjossa. Luonnolliset ihmiset eivät elä ikuista elämää, todellista elämää. Mutta tämä sana ei koske nyt vain uskottomia, vaan me tiedämme, että myös uskovien vanha luonto istuu edelleen kuoleman varjossa. Eikö totta? Orpoudessa, syyllisyydessä, pahoissa muistoissa, reagoimisissa, vihassa, kateudessa ja niin poispäin. Mutta meidän uusi luomus, eli meidän henkemme, sisällinen ihminen, selää taivaallisissa. Ja siellä ei ole tappioita, ei pelkoa. Ja nyt tämä luonnollinen ihminen sielu ilman henkeä, eli kun sielussa on tunne, tahto ja järki, niin se sielu ei voi olla yhteydessä Jumalaan ilman henkeä. Ja nyt me tiedämme, että meidän olotila voi olla joskus onneton ja surkea. Mutta hyvä uutinen on se, että koko olemuksemme ei ole koskaan onneton. Henki meissä on aina taivaallisissa, kirkkaudessa. Kristuksen kanssa. Eli sielun tarvii kääntyä hengen, eli sisäisen ihmisensä puoleen, jonka kautta sielu pääsee nauttimaan Jumalan avusta. Se on vain henki meissä, kun huutaa Abba Isä. Sielu ei huuda. Sielu voi napista enemmänkin, mutta henki huutaa Abba Isä. Sielu, se vanha luonto, ei tunne isää eikä osaa turvautua häneen. Mutta hengessä ei ole tappioita. Sisällinen ihminen elää voittosaatossa Kristuksessa koko ajan. Ja nyt Jumala kutsuu meidät kaikki elämään siinä, tuossa kirkkaudessa.
ei enää kuoleman varjon laaksossa. Ja vapautukaamme kaikki, jos ikinä meissä on sellaista, että olisimme kuoleman varjon laaksossa. Jotenka sielumme tulee siis tehdä tilaa hengelle, joka palvoo Jumalaa ja on hänessä. Henki palvoo Jumalaa koko ajan. Me voimme tuntea kurjuutta, mutta sisällinen ihmisemme meissä nauttii Jumalasta samanaikaisesti, kun me saatamme sielullamme tuntea kurjuutta. Eikö aika rohkaisevaa? Me helposti vaan unohdamme kokonaan tämän uuden luomuksemme, sisäisen ihmisen. Se on salaisessa piilopaikassa, ja meidän tulee ikään kuin löytää hänet, ja hän löytyy hyvin helposti ja nopeasti, sisällinen ihminen, joka on Jumalassa. Niin sielumme saa levon hengen kautta, meidän henkemme kautta, niin usein kun keskitämme huomiomme henkeen ja hengen kautta Jumalaa ja Jumalan palvontaa. Käytännössä se tapahtuu niin, että kun nyt on heikko olo, me annamme suumme hengen apuvälineeksi. Me alamme laulamaan palvontaa Jumalalle. Just kun on kauhea painostus päällä, niin me katkaisemme sen ja alamme laulamaan mieluiten kielillä, mutta myös sanoilla voi laulaa. Korkealla, hiljaisella, palvovalla ja rakastavalla äänellä. Kun me jatkamme tässä, me huomaamme, että sielu saa ihmeellisen levon. Oikeasti. Vau. Wow. Ja henkemme todistaa jälleen, että olemme Jumalan lapsia. Ja se painostava olotila muuttuu. Jopa välittömästi. Nyt rukous ei ole sellaista suorittamista, vaan se on ihanaa ja voimaannuttavaa yhteyttä rakastavaan isään. Jeesus sanoi, mene kammiosi ja rukoile isäsi, joka on salassa, ja isä palkitsee sinut. Tämä rukoileminen tarkoittaa suloista yhteyttä Jumalaan, jossa sielu saa levon. Siksi on hyvin miellyttävää rukoilla usein. Rukoillaan ehkä pitemmän aikaa palvoen ja sitten myös pitkin päivää. Pitää pysähtyä välillä kokonaan ja keskittyä Herraan hetkeksi. Ja niin meidän sielu taas löytää sen levon hänessä. Ja tämä suloinen palvonta, se on kaiken rukouksen ydin. Ja siinä totuus tulee välittömästi meidän avuksemme. Ja kun me näin palvomme, me julistamme myös puhdasta totuutta, Jumalan hyvyydestä, evankeliumista, Kristuksen voitosta ja Jumalan armosta, omalle sielullemme ja myös henkivalloille. Joten rohkaiskaamme itsemme, jos koemme jotain negatiivista. Se on vain se vanha luonto meissä. Uusi luomus meissä kokee positiivista. Ja meidän tulee nyt vaan löytää se. Ja näin me opettelemme kuulostelemaan, mikä on henkemme neuvo ongelmatilanteissa. Ja me opimme pikkuhiljaa. Ja näin me emme enää vaella lihan mukaan, vaan alamme vaeltaa yhä enemmän hengen mukaan. Ja saamme rakastua jälleen Jeesukseen. Kun löydämme hänen ihanuutensa ja hänen todellisuutensa henkemme kautta. Sielu on niin kuin tunteet, tahto, järki, aika paljon pään alueella, aistit on myös täällä. Henki on enemmän täällä sydämen alueella. Jotenka tämä alue ei ole suoraan yhteydessä Jumalaan, vaan hengen kautta. Korintolaiskirjeessä sanotaan, sillä Jumala, joka sanoi, loistakoon valkeus pimeydessä, on se, joka loisti sydämiin. Siis sydämiin, sydämeen, henkeen,
ei sielun tunteisiin niin kuin välittömästi. Eli tämä todellinen elämä on meidän uudesti syntyneessä hengessämme aina. Ja nyt sielu saa elää ja menestyä uuden hengen kautta. Ja Paavali sanoi monta kertaa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo olkoon teidän henkenne kanssa. Henkenne kanssa. Ja silloin sielukin saa rauhan. Sielu on se, mikä voi stressaantua. Hengessä ei ole stressiä. Sielu voi olla levoton, lohduton, mutta henki lepää Jumalassa. Sielu voi olla ikävissään, eikä tiedä, että hänen sisällinen ihminen oikeasti voi hyvin. Niinpä sielu täytyy auttaa, nostaa sille hengen aaltopituudelle. Sielu on se, joka päättää asioista. Joten sielun tulee antautua Jumalalle ja luovuttaa tunteet ja asenteet hengelle. Se on sielu, joka kouristuu niihin ikäviin muistoihin. Henki ei muistele kärsimänsä pahaa, sillä henki on yhteydessä Jumalaan, joka on rakkaus. Se ei muistele. Jos tulee todella ankara painostus ja kauhea pelko ja muuta, me voimme kysyä hengeltä, että mitä sä sanot tästä asiasta. Ja tiedätkö, mitä henki sanoo? Tule Herra Jeesus. Henki sanoo aina, tule Herra Jeesus. Henki palvoo Jeesusta koko ajan. Niin sielu tekee hyvän päätöksen, kun se hiljentää mielensä ja keskittyy Jumalaan hengen kautta. Ja tämä ei ole vaan mikään tämmöinen niin kuin keino parantaa olotilaa, vaan tämä on todellista. Tämä on todellista Jumalan todellisuutta. Se Jumalan todellista armoa, Jumalan voimavaikutusta. Kiitos Herra Jeesus. Pidimme siitä tai emme, Jumala löytyy hiljaisuudesta. Kiireettömyydestä. Sielu on niin kiireinen, että se ei tahdo malttaa pysähtyä. Mutta Jumala ei löydy siitä, vaan siitä pysähtyy. Palvelmaa. Ja näin pääsemme vastauttaa Jumalan rauhan. Ja me opitaan elämään viisaasti. Kun tulee rasittavia hetkiä, me opitaan kääntymään hengen puoleen. Ja miten? Me siis keskitymme henkeen eikä sielun tunnetiloihin. Sielussa voi olla voimakas tunnetila, mutta me siirrämme huomiomme henkeen Jeesukseen. Ja sieltä tulee ratkaisu, oikea ratkaisu. Usein se tunnetila perustuu täyteen valheeseen, ihan oikeasti, monet kerrat. Turhaan me pelkäämme ja olemme huolestuneita, koska me elämme voittosaatossa. Meidän henki elää voittosaatossa Kristuksessa. Siksi tämä on hyvin tärkeä ja voimallinen ilmestys, mitä Jumala antaa meille. Sydämemme alueelta löytyy se Jumalan läsnäolo, kun me pysähdymme etsimään sitä. Ja näin me itse voimme avata lohdutuksen virran. Me itse. Psalmeissa sanotaan usein, että lauletaan korkealla poika-äänellä, ei mahtipontisella mies-äänellä. Vaan korkealla poika-äänellä. Ja Jeesus sanoi, että sillä Jumalan valtakunta on pienten lasten kaltaisten. Eli siinä on voimaa, kun me laulamme Jumalalle kesken jonkun huolestuttavan ajatuksen. Jeesus, Jeesus. Ja me palaudumme oikeasti totuuden kanssa samaan linjaan. Jeesus sanoi, älkää peljätkö, pysykää hänessä, pysykää minussa ja minun rakkaudessani, sanoi Jeesus. Ja näin me kyllä pysymme. Kiitos Herra Jeesus. Ja näin meidän sielummekin pääsee siihen Jumalan läsnäolon lepoon. Ja huomaa, että vau, se huolestuttava ajatus oli tosissaan turha.
ei kannata jäädä painostuksen ja huolen alle, sillä me olemme voitossa Kristuksessa. Kristus on voimakas, voimakkaampi kuin mikään muu. Ja nyt sitten tämä sananpaikka vielä. Roomalaiskirjeessä sanotaan 8.16. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Eli ei sielumme kanssa suoraan. Sielumme ei koe olevansa Jumalan lapsi. Sillä sielu huolestuu yhä, kokee orpoutta, vihaa, pelkoa. On anteeksi antamaton. Mutta tämä on siis hyvin rohkaisevaa, sillä henkemme kokee aina lapselta. Siksi me lähestymme hengessä Jumalaa. Me helposti unohdamme elää hengessä. Ja voimme vajota siihen sielun toivottomuuteen. Näin, mutta kun me viivymme rakastuneessa palvonnassa, niin sielumme saa lohdutuksen ja toivon, todellisen toivon. Ja totuuden. Ja näin me löydämme sen elämämme aarteen, Jumalan, sisällämme, sisäisen ihmisen kautta. Hengessä vaeltaminen on yksinkertaisesti sitä, että palautamme huomiotamme jatkuvasti henkeen, Jumalaan. Aare on siellä. Henki on yhteydessä Jumalaan. Johannes Kastaja eli erämaassa ja söi heinäsirkkoja ja metsähunajaa. Ja hänen viestinsä on meille tänäkin päivänä. Ihmisten kulttuuri ja viihde ja tyyli ja mukavuuden tavoittelu ja ihmisten suosio ei voisi vähempää kiinnostaa. Jos on maistanut Jumalan läsnäolossa elämistä, halleluja. Ihmiset iloittelivat hänen valossansa. Hän oli niin täynnä valoa ja iloa Jumalan läsnäolossa. Mutta älkäämme siis iloittelko vaan hetkittäin hengen valossa, vaan pysykäämme kirkkaudessa. Pysykäämme Kristuksessa näin. Esimerkiksi mahtava ylistyskonsertti voi olla semmoinen elämys. Ja se voi olla hengellinen tai se voi olla sielullinen elämys. Mutta se ei riitä. Jos se on sielun elämys, se ei todellakaan riitä. Vaan meidän tulee jatkuvasti olla todellisessa palvontasuhteessa Isään. Psalmi 103:2. Ylistä kiittäen Herraa, minun sieluni. Äläkä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Me siis unohdamme helposti olla kiitollisella mielellä ja totuudessa, koska tuijotamme näkyvään, tuntuvaan fiiliksiin, huoliin. Ja näin me kadotamme sen aarteen, joka on meissä. Daavid kehottaa sielua kiitollisena ylistämään Herraa. Eli antamaan suu. Välineeksi hengelle, hengen käyttöön. Ruumis ja sielu annetaan hengen käyttöön. Ja ruumis ja sielu saa valtavan palkan siitä. Eli siis opetellaan juurtumaan itsemme tähän palvontaan. Sydämen rakastavaan, rakkaudelliseen palvontaan. Sillä Isä on kaikki voipa ja rakastava. Ja siinä opitaan kokemaan Isän rakkautta. Sielun elämykset todella, niin kuin sanoin, ovat loppujen lopuksi aivan köyhiä. Ne ei kuitenkaan riitä tyydyttämään sielua. Itse olen kokenut monta kertaa, kun näkee jonkun kauniin maiseman, niin se hetken sävähdyttää, mutta siihen heti alkaa sisältyä semmoinen joku kurja olo. Siitä niin kuin aistii, että tämä ei tuo tyydytystä. Jos on ulkomailla ja on aivan mahtavaa siellä, vuoria ja merta ja kaikkea, niin siinä voi
olla ihanaa se yksi päivä ja katsella, että ja tuntuu, että täällä on kyllä ihmiset onnellisia, kun täällä on näin mahtavaa. Ja ehkä toisenakin päivänä vielä tuntuu, mutta sit siihen tottuu viimeistään ihan täysin. Se oli siinä. Paitsi palvonta, niin oman kutsun uskollinen toteuttaminen on äärettömän tärkeää. Mutta nyt me keskitytään tähän, sillä tämä on voimakas apu monelle. Moni on kokenut ihanaa aikaa siinä just uskoontulon jälkeen, ja ehkä vuosien varrella se ilo voi olla hiipunut. Mutta näin ei tarvi olla. Jumala tahtoo, että kaikki saavat pysyä ensirakkauden ilossa. Oikeasti. Meillä voi olla voimakkaita hengellisiä kokemuksia, mutta se pysyvä läsnäolo tulee tämän harjoittamisen kautta, kun me pysymme Kristuksessa. Ja tämä hengessä vaeltaminen on jatkuvaa antautumista Jeesukselle. Se on siinä mielessä aika helppoa. Ei tarvitse muuta kuin luovuttaa, antautua. Kiitos, Herra Jeesus. Me antaudumme hänen pyhälle tahdolle ja samalla antaudumme hänen rakkaudelle. Ja hänen rakkautensa on aina niin kuin voimakas ja vallottava. Ja näin kun me opitaan kokemaan läsnäoloa, se vahvistaa taas meidän kuuliaisuutta. Ja sitten kuuliaisuuden teot, ne lisäävät taas rakkauden kokemista. Ja tämä lisääntynyt rakkaus motivoi yhä rohkeampaa kuuliaisuutta. Ja se lisää taas onnellisuutta. Kiitos, Herra Jeesus. Meidän vanha ihmisemme on ymmärtämätön. Tämä on tärkeää muistaa. Se yhä etsii sisältöä elämään sielullisista, maailmallisista asioista, eikä Jumalasta. Myös tiedosta, eikä yhteydestä. Jeesus neuvoi, etsikää Jumalan valtakuntaa, niin myös nämä teille annetaan sen ohessa. Eli älkää enää etsikö sisältöä maailmasta, sillä se on petollista, vaan etsikää todellinen sisällinen nautinto Jumalasta, joka ei petä, vaan kestää ikuisesti. Onko nautinto liian rohkeasti sanottu? No ei todellakaan. Jos me koemme vanhurskautta, rauhaa, iloa, pyhässä hengessä, me nautimme siitä. Jumala on niin hyvä, että totta kai me nautimme hänestä, hänen rakkaudestaan. Ja me tarvitsemme nauttia hänestä. Muuten me emme pysty kantamaan pysyvää hedelmää. Jeesus sanoi, pysykää minussa ja pysykää minun rakkaudessa. Että ilman minua te ette voi mitään tehdä. Kiitos, Herra Jeesus. Ja päivän mittaan niin me paremmin muistamme niin kuin etsiytyä tähän läsnäoloon, jos olemme oppineet viipymään Herran edessä ja kokeneet hänen läsnäoloaan. Silloin me emme reagoi pelolla ja negatiivisesti ja emme jää pahan tunteen valtaan. Kiitos, Herra Jeesus. Halleluja. Tämä Herran odottaminen, se on yksinkertaisesti hänen läsnäolon tuntemisen odottamista ja siinä viipymistä, että meidän sydän juurtuu siihen rakkauteen, juurtuu tähän elämään, mikä on Jumalan läsnäolossa, Jumalan rakkaudessa. Me juurumme siihen rakkauteen. Ja se on kaiken perustus ja pohja sitten joka asiassa. Ja meillä saa olla, tiedätkö, suuret odotukset. Sillä kaikkein pyhimpään pääsee Kristuksen veren kautta. Meidän täytyy vain uskoa. Uskoa ja odottaa saavansa. Näin Jeesus sanoi. No niin, Raamattu lupaa meille oikeasti sellaisen ennen kokemattoman vapauden ja ilon,
jotka poika vapauttaa, ne tulevat todellisesti vapaiksi. Mutta moni meistä ikään kuin usko siihen niin, että muuttaisi tältä osin mielensä, niin että laittaisi syrjään niitä intressejä ja etsiytyisi lähemmäs Herraa. Meidän vanha ihmisemme ei oikein ymmärrä opetella viettämään aikaa Herran kanssa. Ja sitten katsotaan Efesolaiskirjeestä 4.17. Sen minä siis sanon ja varoitan Herrassa, eli Herran läsnäolossa. Älkää enää vaeltako niin kuin muut pakanat vaeltavat mielensä turhuudessa. Ja niin kuin todettiin, se meidän vanha ihmisemme on myös mielenturhuudessa. Ja nyt tämä seuraava jae, niin ei kuvaa vain uskottomia, vaan myös uskovien luonnollista ihmistä. Se sanotaan, luonnollisen ihmisen ymmärrys on pimentynyt. Vau, ymmärrys on pimentynyt. Hän on vieraantunut Jumalan elämästä. Ja hän on syvällä tietämättömyydessä. Sydän on paatunut. Herkkyys on turtunut, ja näin tämä ihmisparka jatkaa sitten lihassa vaellusta. Siksi me emme vailla näkyväisissä, emmekä tunteissa, vaan hengessä. Se henki, se on hienovaraisempi, se ei ole niin voimakas alkuunsa, mutta meidän tulee vahvistua sisällisen ihmisen puolesta, että se todellinen elämä tulee suuremmaksi ja mielenkiintoisemmaksi kuin se vanha. Ja silloin kaikki muu alkaa menettää hohtonsa. Ja tämä on Jumalan tarkoitus justiin. Me rakastumme häneen, umpi rakastumme Jumalaan. Ihminen voi hyvin silloin, kun hän on umpi rakastunut Jumalaan. Rakastunut. Ensi rakkaudessa. Jumala tahtoo, että kaikki hänen omansa ovat rakastuneena häneen. Silloin ihminen voi hyvin. Kiitos Herra Jeesus. Jeesus sanoi, että tarpeellista on yksi ainoa, olla hänen lähellään, palvoa häntä niin kuin Maria teki. Sielu on hätäinen, mutta Jumalassa on rauha. Ja näin meidät on kutsuttu jatkuvaan läsnäoloon. Kiitos Herra Jeesus, halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Näin meidän väsynyt sielu rupeaa saamaan oikeasta lohdutusta Jumalan hengen kautta. Ja se todella tapahtuu näin. Paavali ja Siilas ylistivät siellä jalkapuussa piestyinä vankilassa Jumalaa. Heillä oli vahvana se sisällinen aarre. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Jumala rakas. Ylistys Herra sinulle. Kiitos Herra Jeesus. Näin siis niin kuin monet kääntävät selkänsä Jumalalle, ja se meidän vanha ihminenkin tekee näin, niin me voitamme nämä ahdistavat tunteet ja ajatukset, kun käännämme ikään kuin selkämme tälle sielulle ja niille tunteille. Emme jumitu niihin vihollisen ansoihin, vaan käännämme kasvomme Jumalaa kohti. Kysymme, mitä sinä sanot tähän? Ja sieltä tulee ratkaisu aina. Varmaan ollaan monet koettu, joskus kommunikointi ei toimi jonkun ihmisen kanssa, että se ajautuu semmoiseksi, että kumpikaan ei ymmärrä toistaan. Ja sitten se voi mennä semmoiseksi kinaamiseksi, että mutta minä tarkoitan tätä, ja toinen sanoo, että mä en ymmärrä yhtään, ja jatkuu vaan, mutta minä tarkoitin sitä, enkä sitä, ja näin. Mutta tämmöiseen meidän ei tarvi enää jäädä. Jos kommunikointi menee sellaiseksi, tiedätkö, me voidaan keskeyttää se ihan saman tien näin. Keskellä rauhattoman tunteen. Palvon sinua, Jeesus, ihmeellinen Isä. Se on voitto. Se on voitto turhasta tilanteesta. Kiitos, Herra Jeesus. Joo, meidän sisimmästä virtaa elävän veden virrat. Halleluja. Ja jos paha mieli ja ajatukset ahdistaa, niin tuo virta on vähän tukkeutunut. Ja sitten me kuitenkin voimme avata tuota virtaa tekemällä parannusta kaikesta vääristä
tavoitteista ja pysyttämällä itsemme tässä Jumalan rakkaudessa palvonnan kautta. Ja se virta aukeaa. Nimittäin, mitä on palvonta oikeasti? Palvonta on molemminpuoleinen virtaus Jumalan kanssa. Meiltä Jumalalle ja Jumalalta meille. Se on palvonta. Palvonta on sitä, että me avaamme sen Jumalan suloisuuden virran tulla meidän sisimpäämme. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Moni voi kokea, että ei ole niin kuin arvollinen palvomaan Jumalaa, tai ei osaa laulaa yhtään tuolla tavalla, mutta ei ole yhtään siitä kysymys, että millä tavalla laulaa, kunhan jotenkin. Ja kukaan ei ole arvollinen itsessään. Me olemme arvollisia armosta. Eli ota armo vastaan avaamalla Jumalan suosion virta, palvomalla häntä. Se on usko, uskon teko. Me palvomme häntä. Silloin me otamme henkeemme tuoretta ilmestystä ilosanomasta siitä, että Jumala rakastaa ihan valtavasti. Ja se meidät muuttaa ja parantaa kaikin puolin. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Jumala haluaa kuulla sinun äänesi. Vaikka se tuntuisi, että se ei ole kaunista, älä välitä siitä. Se voi myös kehittyä se ääni, mutta ei ole äärestä kysymys, vaan siitä, että sä avaat suun palvomaan. Ja niin vointi alkaa parantua. Todella. Kiitos Herra Jeesus. Psalmissa sanotaan, miksi murehdit minun sieluni? Ja miksi olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa ja laita toivosi Jumalaa. Sillä vielä minä saan kiittää häntä, minun kasvojeni ilmeen parantajaa, minun Jumalaani. Eli me kysymme itseltämme, miksi sielu olet levoton? Minkä tähden? Huomioi henkesi ja viivytä itsesi Herrassa, niin saat ilon hänen läsnäolonsa avusta. Ja näin hän vaikuttaa hyvän lopputuloksen ja kasvojen ilme kirkastuu. Tässä puhutaan kasvojen ilmeestä tässä, kasvojeni avusta, kasvojen ilmeen avusta. Se paranee, kun Jumala antaa lohdutuksen meille. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Näin me antaudumme jatkuvasti lisää Jumalalle oikein mielellään. Kaikilla elämän osa-alueilla. Asenteissa, tahdossa, motiiveissa, teoissa. Ja näin meidän sisällinen olotila paranee. Kyllä me kaikki tiedämme sen, että sisäinen tilamme ratkaisee meidän onnellisuuden. Ei ulkoinen, ei materia, ei ihmisten suosio, vaan Jumalan suosio. Ja me antaudumme lisää ja lisää Jumalan elämälle aina sen hetken uskon määrän mukaan. Amen. Ja kun uskomme kasvaa, antautuminen etenee. Ja sisäisen ihmisemme elämä paranee. Ja kun me antaudumme Jumalan tahdolle, antaudumme Jumalan rakkaudelle. Ja mä toivon, että tämä ilmestys menee syvälle meidän sydämeen, koska me osaamme ja uskallamme luovuttaa ja antautua ja etsiytyä, kun saamme sitä sydämeen tätä totuuden valaistumista, valoa, ilmestystä. Kiitos Herra Jeesus. Ja Jumala antaa sen janon, ja se jano on hyvä. Ja joka janoaa, tulkoon ja juokoon elämän vettä. Joka janoaa, saa tulla aina Herran luo, aina. Kiitos Herra Jeesus. Minä vielä rukoilen lopuksi jokaisen puolesta, että Pyhä Henki, sinä autat jokaista kuulijaa avaamaan suun sopivassa hetkessä tähän palvontaan, viipymään siinä palvonnassa ja kokemaan sen lohdutuksen, mikä tulee Jumalan kasvoista,
Minä rukoilen ja anon, Isä, että jokainen sinun omasi saa nyt rohkeutta ja saa uutta iloa, saa lohdutusta sydämeensä, saa kokea Jumalan rakkautta ja Jumalan läsnäoloa. Amen. Toivon, että tästä oli paljon apua ja Jumalan siunausta sinulle.